Olen Hanna Huttunen, 47-vuotias outokumpulainen perheenäiti, yrittäjä ja Anttilan viljatilan emäntä. Olen ehdolla keskustan varapuheenjohtajaksi. Seinäjoen puoluekokoukseen on enää muutama päivä aikaa. Me ehdokkaat olemme kiertäneet Suomea kertomassa itsestämme ja ajatuksistamme. Kilometrejä on tullut tuhansia ja ihmisten kohtaamisia on ollut satoja. Olemme samalla tutustuneet ehdokkaina toisiimme. Voin omasta puolestani sanoa, että keskusta tulee saamaan hyvät varapuheenjohtajat. Miksi olen tavoittelemassa keskustan varapuheenjohtajuutta? Entä mitä osaamista minulla on annettavana keskustan varapuheenjohtajistoon? Olen metsätalousinsinööri ja yrittäjänä puu- ja rakennustarvikeliikkeessä. Yrittäjän uraa minulla on kertynyt jo yli 23 vuotta. Tiedän siis, mitä on perustaa nuorena ensimmäinen yritys, palkata se ensimmäinen työntekijä, lähteä rakentamaan elinkeinoa itselleen ja perheelleen. Olen Outokummun kaupunginvaltuuston puheenjohtaja ja Pohjois-Karjalan maakuntahallituksen puheenjohtaja. Maakuntamme on ollut etujoukoissa rakentamassa itsehallintouudistusta. Uskon, että yksi syy tähän meidän rohkeuteemme on ollut se, että puoluehallituksen ja työvaliokunnan jäsenenä olen ollut viemässä viestiä kentän ja puoluetoimiston välillä. Kaksisuuntaisen tiedonkulun merkitys korostuu nyt, kun keskustan johdolla on menossa voimakas muutosten ja uudistusten aika. Nämä muutokset ovat välttämättömiä, mutta viestin on kuljettava. Siihen tarvitaan kuitenkin kentän kuulemista ja mukana pitämistä, sitä aitoa vuoropuhelua. Keskustaväki tarvitsee nyt pikaisesti työkaluja niin kunta- kuin maakuntavaaleihin. Minä olen valmis viestin viejäksi. Viljatilan emäntänä tunnen maatalouden haasteet. Tukiasiat on saatava kuntoon. Miten voimme rohkaista nuoria jatkamaan kotitilaa ja tekemään vielä investointeja, ellei tulevaisuudesta ole varmuutta yhtä vuotta pidemmällä? Viljelijä on palkkansa ansainnut. Halpuuttamista ei voida tehdä maatalousyrittäjän tilipussista. Lähdin varapuheenjohtajakisaan mukaan kentän pyynnöstä. Sain monelta suunnalta yhteydenottoja, että olisi hyvä, että mukana olisi henkilö myös eduskuntaryhmän ulkopuolelta. Olen valmis tähän tehtävään, viestin viejäksi ja kentän ääneksi.